Tuossa on tommonen lihava sumo. Pääsikö mä tosta enää? Hoidetaan sitten oikein sumo pois pelistä. Ai! Hei, nyt oikeesti. Ajota iskus paremmin muija. Kuole. Okei, potki päähän. Potki. Onko se kuollut? Tuleeko toi ääni jostain toisesta? Ei, mä en voisikään potkia sitä näin, jos se olisi kuollut. Jep. Nyt se kuoli. Oh, loistavaa. Oh, hienoa haulikonammuksia. Eiks niin? Mitäs muuta sä näit siellä? Sä katsot siihen katsotko sä sitä ruumista vaan vai? En minä tiedä. Katsotaan mitä muuta täältä löytyy. Käytetään yksi. Oh, väärä näppäin. Palus mulla noita. Hitto, mä oon melkein kuollut, voi Jeesus. Käytetään yksi tommonen, kun niitäkin on kerran tullut kerättyä niin monta. Some reason the only thing in the fridge is liver. I hope it's not rotten. Okei, mä sain maksan. Mutta niin kun, mitä mä sillä teen? Pystyks mä käyttämään sitä minkä järkevää? Mutta täytyy kohta katsoa, mitä siellä... Mitä tää peli sanoo siitä maksasta. Pääseks mä tosta menee läpitte? En. No katsota, minne se meni? Itemeihin. This was in the cafe's fridge. Gotta do something with it before it goes bad. Jaa, paha sanoo mihin se menee. Hetkonen, mä olin tuolla ovessa katsomassa, tosta ei pääse mihinkään. Entäs tää ovi? Ei, siitäkään ei pääse mihinkään. Käännetään kamera ympäri ja mennään. Se on vieläkin tuolla, kamala. Tosta mä en pääse, siinä on liikaa romua tiellä. Toi on lukittu, hitto. Mä taidan ottaa ton haulikon esiin, koska mulla on semmonen fiilis, että toi mörkö lähtee ihan kohta liikkeelle ja mä haluan olla valmis silloin, kun se lähtee. Okei. Okay. Pääseks tosta mihinkään? Ei. Mun on pakko mennä ilmeisesti tän mörön tykö. Mikä hitto se on oikein? Se ei pidä kivaa ääntä. No, ilmeisesti se ei tee mitään. Once upon a time there was a monster living at the gates of a village. It was a very scary and a very bad monster. It would catch people and crunch them with big teeth. The villagers were afraid of the monster and no one would dare approach the gates. Everyone was stuck inside the village. When the king heard about this, he summoned his knights to... The knights eagerly rode out to defeat the monster. Ha! Take that! The sword slashed and their spears flashed, but the monster wouldn't die. Then the monster tossed the knights into its mouth one by one, horses and all. What was the king to do? He fretted and fussed and paced the floor, but couldn't think of no solution. Soon after, the village priestess came to the castle. She was a very kind and good person. The king asked her to defeat the monster guarding the gates. And... I've been reading this a long time ago. Oh. Eli siihen ei teho aseet. Ehkä mun pitää käyttää tässä tätä... Tätä. Ei. Tätä. Ei. Pystyisikö mä polttamaan sitä? En. Mä en keksi oikein, mitä mun pitäisi tässä tehdä. Onks mä käynyt kaikissa ovissa, missä mä pystyn täällä menemään? Hetkonen, eikö toi meinaa, toi viio, että se on lukittu ovi? Tota ei päässyt mihinkään. Mä en siis staircase. Onks tässä? Tästä ei pääse mihinkään. En oikein tiedä. Jos mä menen sitä liian lähelle, niin miten mulle käy? Minä tiedän. Tämä näyttäisi minun mielestä järkevältä vaihtoehdolta. Miks?
Okei, ei. Ei. Eikä siihen tunnu tehovan edes niinku asetta. Miten mä miten ne meistä sitten ohitte? Pystyks mä lyömään sitä mitenkään niinkun vaikka mun katanallani? En. Siihen ei teho mikään. Se kuulosti tähän loppuun, tehnykö se kuorsas? Luetaan sitä kirja uudestaan. Meinaatko se, että mun täytyy kenties lähestyä sitä ilman aseita? What the hell? Oh no, all back on my bike. Anyhow, it's in the way, I can't get past it. It's a wrong flag, shoot, this is such a good ex. What a pain. Mulla ei oo mitään ideaa, mitä se pitäisi tehdä. Mitä sä kattoo? Katsotko sä tästä? Pystyykö tässä käyttämään mitään? Ei, mulla ei ole mitään, mitä mä voisin tehdä. Joku siis... Mulla ei ole mitään ideaa, mitä mun pitäisi tehdä. Mä oon totaalisen jumissa. Onko mä oon tutkinut varmasti kaikki paikat siis ihan niin kuin kokonaisuudessaan? Onko mä oon tutkinut kaikki mahdolliset reitit? Tonne ei mä oon päällä, kun se on lukossa. Onko mä oon saanut kaikki... Kolmas kerros ei toimi. Miten mä pääsen kolmanteen kerroksen, kun sinne ei ole reitti? Mä oon nyt vähän jumissa tän systeemin kanssa. Mä ois suostu, että tää hissi nyt menee kolmanteen kerroksen. Ei. Entäs toi neljäs kerros? Mitähän siellä mahtoo olla, kun mä en yhtään muista? Voi vitsi, kamalia ääniä siellä ainakin. Katsotaas. Kai täälläkin nyt jotain oli. It's locked. Niin, täällä oli kaksi lukittua ovea, mistä mä en pääse mihinkään. Eiks niin? Jep, täällä on lukittuja ovi. Tää mun jäi edes katto mihinkään, niin mulla ei ole niinku mitään ideaa, että minne kaikkialla mun pitäisi mahdollisesti mennä täällä. Noista mä tuskin pääsen ylitte mitenkään. Sitten mennään takas hissiin. Missä mä olin? Neloskerroksessa. Käydään vitoskerroksessa uudemman kerran. Sitten käydään kutoskerroksessa, jos vitosesta ei paljastu mitään... niinku konkreettista. Entäs tuo toinen hissi? Sitä mä en oo kokeillu vielä. No se ei edes toimi. Hieno. Onks mä tosiaan käynyt täällä kaikki paikat läpi? Onks mä löytänyt kaikki mahdolliset esineet? Tuolla on kaksi ovea, missä mä en ollut niinku käynyt. Sitten pääse. Eikä sittenkään pääse. Hienoa. Kaikki ovet on lukossa, mä en pääse minnekään. Tänne kerrokseen mun pitää tulla, sit kun mä oon löytänyt kaikki niinku mahdolliset romut. Tuolla on kyllä kaksi huone, niinku semmoista pienempää huonetta, mihin mahdollisesti voisin löytää jotain järkevää. Mä en tiedä, mä tutkin uudelleen lävittä ja katso. Eli tää huone... Wow, vitsi kun mä pelästyn. Okei, mikä huone tää? Minne tää johtais? Tässä huoneessa ei oo mitään järkeä. Siinä on seinä, jonka takana on mörköä. Onko mä voi käyttää täällä mitään? Tää huone on tuolla. Ja... toinen huone. Täältä mä en löytänyt mitään muuta kuin tulitikkuiset vähän ammuksia. Täällä ei ole ovia. Eihän. Ei mitään niinku mistä voisi päästä läpitte. Ei mitään mitä mä voisin käyttää mihinkään.